Moi ja tervetuloa DDS:n maailmaan. Pelissä heräät huoneesta, josta sinun myyntiurasi alkaa. Alkuun sinulla soittaa pelin hahmo nimeltä Eddie. Eddie kutsuu sinut aukiolle selvittämään tärkeitä bisneksiä ja tekemään selväksi, mitä tähän asiaan kuuluu. Jonka jälkeen voit aloittaa hommasi ja tilata kamaa tietokoneesi avulla. Pelissä pääset tutustumaan striittien elämään, jossa tulee vaikka minkälaisia henkilöitä vastaan. Pelin tärkeitä eventtejä ja tekemistä. Huoneistojen hankkiminen, kanjan kasvattaminen, jengiin tutustuminen, mobiin liittyminen, rahanpesu, jatkeaineiden käsittelyä, dealereiden hommaamista, graffitteiden tekemistä, deathroppien hakeminen sekä rehtiä kaupantekoa. Of course. Kun olet alussa käynyt pankkiautomaatilla ja kerännyt alkupääomaa, sinun kannattaa ostaa PTC:tä mahdollisimman paljon kamaa alkuun, koska mitä enemmän ostat kartellilta kamaa velaksi, niin sitä enemmän ja enemmän sä voit ostaa sitä. Sen takia on hyvin tärkeää, että ostat PTC:tä alkuun melkeinpä koko rahalla, mitä sinulle löytyy. Niin voit balansettaa tilauksien yhteydessä ja saada kamaa enemmän omalla rahallasi. Jos haluat edetä mahdollisimman nopeasti pelissä, kannattaa kehittää taitoa Quick Learner. Sinulla myös kannattaa olla spraymaalipurkkeja mukana, koska siitä saa mainetta pelissä ja saat uusia paikkoja auki nopeammin. On tärkeää, että kaman laatu säilyy hyvänä asiakkaalle, eli kaman laadulla tarkoitan esimerkiksi jatkoaineiden pitoisuuksia. On hyvä pitää siis kohtuuksissa, äläkä liikaa, äläkä liian vähän. Pidä myös aikataulusta kiinni, koska asiakkaat eivät odota ikuisuuksiin. Yömyynti. Yöllä sinulla on isompi riski jäädä kiinni, mutta tienaat enemmän. Tähän suosittelen sinun kehittämään staminaa ja fast runneria Quick Learnin jälkeen, jotta pääset hideouttiin karkuun poliisia. Kun saat rahanpesun mahdollisuuden käyttöösi, ehdotan strategiaa, joka toimii todella hyvin, eli kannattaa ostaa rahanpesukehitystä mahdollisimman paljon kuin suinkin mahdollista, koska tienaat enemmän rahanpesusta prosentteja, eli saat enemmän tuottoa kun kehität sitä. Myös kun hommaat asunnon, sinun kannattaa hankkia sinne kalusteita, jotta mukavuutta tulee lisää, ja aika menee nopeammin kun odotat pelissä painamalla T-kirjainta kun olet huoneistossasi. Labratarvikkeita voit hankkia paikallisesta apteekista sekä muita lääkkeitä. Oma mielipide pelistä. Drug Dealer Simulator onnistuu tarjoamaan jännittävän ja ainutlaatuisen pelikokemuksen. Pelin hinta on noin 17 €, jonka voisin ehdottomasti maksaa pelistä pelikokemuksen vuoksi. Se vetoaa erityisesti pelaajiin, jotka arvostavat vapaata toimintaa ja haluavat rakentaa oman tarinansa rikollisessa alamaailmassa. Pitkäjänteiselle pelaajalle peli tarjoaa paljon sisältöä, mutta osa elementeistä voi tuntua toistuvilta pidemmän ajan kuluessa. Joo, ja kiitos että katsoit videon. Tässä oli tämmönen nopea katsaus pelistä ja nähdään seuraavassa videossa. Moi!